Putsailin äsken mikin pölyistä, nyt lähdetään taas puhumaan. Tällä kertaa tarkkailussa kolmas jakso, ja vähän voin sanoa nyt että tästä alusta neljä jakson perusteella, että tässä on vähän käynyt silleen, mitä mä aluksi ajattelinkin, eli Talvikki on jäänyt taka-alalle. Hänestä ei hirveästi saada kontenttia irti. Onko se sit hyvä vai huono juttu? Siitä voi tietysti jokainen olla mitä mieltä vaan, no totta kai kaikesta voi olla jokainen mitä mieltä vaan, mutta niin. Oikeastaan ainoa semmoinen kontenttikohta, mitä nyt saatiin täältä kaivamalla kaivettua, niin oli tää, kun kotiopetuksessa kemian tai jollain fysiikan tunnilla, mikä se nyt olikaan, niin tehtiin tämmönen tulivuori, ja sitten katsottiin siinä, miten tulivuori räjähtää. Se oli semmoinen, missä piti laittaa ainesosat keskenään sekoittaa ja katsoa, mitä siitä syntyy. Oh. Ja nyt tässä oikeastaan kävi se, että Talvikin osalta tämän kontenttipläjäyksen tulinkin tässä alussa jo kertomaan. Viime videossa saatiin tosiaan nähdä, kun Annika lähti hänen ensimmäisestä host-perheestänsä pois. Ja joku kanssa viime videossa sanokin kommenteissa, että olikohan tämä meininki nyt kuitenkaan ihan samanlaista, kun kamerat sammu. Emma ja Annika kävi tuolla Yleäksen iltapäivässä vähän radiohaastattelussa. Ja Annika sitten kertoi vähän lisää, että mitä siellä oli tapahtunut, kun hän oli lähes pois sieltä. Ja suurin osa katsojistakin varmaan janoa, että mitä siellä on nyt käynyt. Ja ne, jotka ei tästä ole vielä tietoisia, niin kuunnellaan pikku pätkä sieltä Yleäksen iltapäivästä, mitä Annika sanoi. Niin sä et ollut missään yhteydessä ennen kuin menit sinne, että minkälainen se perhe on. No tuntuuko se nyt oli sellaista, tai niin vaikeita sorttia se perhe, että mä en usko, että hirveän moni olisi aupairina siinä pystynyt olemaan. Tuntuuko susta, että sut vaan heitettiin sinne niin kuin draaman rakentamisen takia kyllä, aluksi? Kyllä, suoraan sanottuna kyllä. Siis, no, tää on TV-ohjelma. Totta tätä kai. Tehdään viihde edellä, ja mä ymmärsin sen kyllä. Ja mulle sanottiinkin, että koitan nyt pysyä vaan siellä, mutta mä soitin sitten ohjaajalle neljännen päivän jälkeen, että mä oon pakannut laukun, että nyt te tuutte hakemaan mut pois. No. Joo, ei siinä, olisiko, niin kuin, mä en tiedä, olisiko kukaan pärjännyt niin kuin sellaisessa mestassa. Joo, ja sitten kun mä sanon niille heipat ja kerron, miksi mä lähden, niin nehän oli siinä tosi ymmärtäväisiä. Joo. Mutta just sitten kun kamerat meni kiinni, niin se isähän tuli sinne autoon, juoksi mun perässä ja sanoi kuvaajalle, että ei saa kuvata. Ja rupesi huutaa mulle, että sä pilaat tämän ohjelman, jos sä lähdet meidän perheestä. Okei. Okay. Ai jaa! He olis halunnut vielä niin tähdittää sitä. Hän tietää, ohjelmaa. Että heistä saa hyvää viihdettä. Mm. Ja tähän on tunnettu Havaijilla, kun se tekee jotain kokkivideoita YouTubeen. Sitten mä sanoin sille kyllähän suoraan, että mut hei, kyllä mä sinänsä komppaan äijää. Mut kyllä mä sinänsä komppaan tätä äijää, koska kyllähän me YouTubettajat ollaan suurimpia viihdyttäjiä. Ja kyllähän meidän jutuista aina kontenttia saa. Tuo oli yksi haastattelun parhaimmista kohdista, missä itseäkin rupesi vähän naurattamaan. Että hän on niinku havaijilainen julkis, joka tekee YouTubeen kokkivideoita. Wow, aivan mahtavaa. Mut kiitos kaikille, jotka on jakanut mun aiempaa au pair-video eteenpäin ja tsekannut ylipäätään sitä. Hienosti on lähtenyt tämän kauden au pairit tälläkin kanavalla liikenteeseen. Mut seuraavaksi päästään ottamaan tämän kauden neljäs au pairi vastaan. Juu. Mä oon Emma ja mä oon 19-vuotias täältä Vantaalta. Tänään on siis vika päivä ennen kuin mä lähden Havaijille huomenna. Kyllä sä pärjäät, Emma. Sä pärjäät. Aa, elskin. Lopeeta. Mutta annetaan Emmalle tähän väliin pieni hengähdystauko. Sillä välin otetaan Ammaan yhteyttä. Amma, mitenkä siellä menee? Ihan hyvin menee. Aivan loistava juttu. Tällä välillä Emma onkin saapunut sinne oman host-perheensä kulmille. Mennään vähän tsekkaamaan, minkälaisia tunnelmia Emmalla on. Tää alue näyttää aikamoiselta perhealueelta. Täällä on tosi paljon taloja. Okei, toi talo kyllä oli aivan järkyttävän näköinen. Siis nää pihat on niinku tosi pieniä. Esim. Tää. Niin mistä toi niinku on tehty? Jostain ihmeen muovista. Voiko talo olla tehty muovista? En tiedä. Kyllä tää menee hyvin. Kyllä tää menee hyvin. Ehkä. Juu. Tai olisi toiminut aivan mahtavana roastina, kun olisi jättänyt tohon. Mut sitten Emma alkaa epäilemään, että hetkinen, voiko talot olla tehty muovista? Tietysti voi. Emman isäntä perheen äiti. Hän on tosiaan innokas verkkaamaan. Cheers. Oh. Ja hän aina tanssii. Joko joku semmonen la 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 tanssi. Tai sitten hän twerkkaa.
tämä perheenäiti on myös ehdotellut Emmalle vähän kaiken näköistä. Mennään kattoo minkälaista muun muassa. Se oli mulle sillä, että mennään jonnekin topless ottaa aurinkoa, mä vaan... Mitä? Mennään tähän väliin tsekkaamaan, mitä Annikan Tinder-elämään kuuluu. Pikkulinnut on laulannut, että uusia mätsejä olisi tullut. Mä olen kahdelle OK-tyypille jutellut Tinderissä, se toinen olisi halunnut nähdä nyt. Niin kuin nyt. Onko silläkin jotenkin niin kyseenalainen tämä, että kun sekin tykkää aseista, sit se nimimerkkikin on joku shotgun gun. Niin sit mä vähän silleen, ampuukohan se mut heti vai heti? Veikkaan, että heti. Ja sit mennään takas Emman luo. We're gonna go to New York. It was very last minute. Did you know that? No. Oh, you didn't know that? No. Oh, we're going tomorrow. Oh, well. Ne lähtee New Yorkiin 10 päiväksi ja mä jään hoitaa niiden koiraa. Emma lähtee sinne niiden perheeseen au pairiksi ja heti kun hän saapuu, ne lähtee 10 päiväksi New Yorkiin. Mielenkiintoista. No kuitenkaan hän ei joudu yksin sinne kämppää jäämään, nimittäin hän jää huolehtimaan tästä perheen koirasta. Ja sitten näissä perheissäkin haetaan ihan näitä ääripäitä, että tulee vähän tämmösiä, mitä nyt sanois, hihhulijuttuja, että hei, ei me tarvitakka au pairia, mut kiva, että sä oot täällä. Hienoa, että au pair tulee tänne, mut me lähetään pois, hei hei. Mut sä voit sillä välin asua täällä meidän talossa, olla kotonas. Aivan loistavaa. Ja sit meidät katsojat laitetaan pällistelemään tätä asiaa, että hei, mitä täällä nyt tapahtuu, miksi näin käy? Ei tää voi olla todellista, taas tää on tämmöstä ihan vilunkipeliä. Mikä ihmeen aupaari tää on? Eihän tässä niinku, tää on ihan tämmöstä lomailua. Mutta viihde ennen kaikkea. Mut mitä Annika nyt, kun hänellä ei oo aupaari perhettä? No tottakai Annika lähtee etsimään uutta aupaari perhettä. No mä olen menossa haastatteluun. Mulla jännittää aika paljon. Miten tää aukeaa? Heti ensimmäinen vastoinkäyminen. Toivottavasti Annika saa portin auki. Tää työhaastattelu ei voi kaatua tähän yhteen puiseen porttiin. Annika, löydä portin lukko. Yes. Onks tää ovikello? Apua! Hei! Hei! Onks tää ovikello? No ei ole. And do you cook? Yeah. Yeah. She said yes. Like what kind do you... I'm just curious. In Finland I do just basic normal food. Pasta, pasta and potato and meat and... Like I eat almost everything. Okay. Good. Mikä muuten on Suomen perinne ruoka? Tai no ei tästä tietysti perinteistä puhuttu. Tsekataan. Suomen perunamakkara. Eikö se ole yleensä makkara peruna, eikä perunamakkara? Heitä kommentteihin kumpi se on, perunamakkara vai makkara peruna. Annika myös kysyy tältä perheeltä, että minkälainen kasvatusmetodi teillä on, lyöttekö te lapsia yms. Ja mitä? Tästä miehestä tulee varsinainen vitsiniakka. I was 3 days last family and they raised their child very weird way. Okay. What is weird? Spanking kids. You don't do that. I spank every day. No. I spank everybody. I spank my kids, my wife. No. Mä taisin viime videossa myös mainita tästä, mutta jotenkin tota Annika on silleen kiva seurata ja kuunnella se juttuja, kun se silleen elehtii ja ilmehtii ja jotenkin se ei ole semmoista, että hän niinku kertoo sen jutun, vaan hän on jotenkin joka niinku eleellä ja aistilla siinä kertomassa jutussa mukana. Mun siskoilla ei enää oo huoli sen takia, että ne tietää, että mä lähdin sieltä edellisestä perheestä. Silloin kun mä siellä olin, niin silloinhan oli ihan, että nyt lähdet sieltä heti. Mutta kerro kaikki. Mistä mä aloitan? Mähän olin siellä 3 päivää, lähdin vittuun. Minne lähit? Lähdin vittuun.
tässä kolmannen jakson loppupuolella nämä aupaidit näkee ensimmäistä kertaa nyt Havaijilla silleen niin kuin tämän työn tiimoilta yhdessä, miten se nyt voisi sanoa, tai tämän niiden eron jälkeen kokoontuu. No ehkä te hiffaatte, mitä mä tarkoitan. Ja sitten Emma näkee myös tällä tapaamisella nämä kolme muuta aupairia. Olin vähän pettynyt siitä, että ne vaikutti siltä, että ei ehkä ole niin tämmöisellä menojalalla liikenteessä kuin taas minä. Tässä tilaisuudessa Annikan menojalkaa alkaa vipattaa. Mitä se sitten ikinä tarkoittaakin, niin me jatketaan sen asian tiimoilta seuraavan Aupair-videon parissa. Ja myös nähdään, että minkälainen meininki syntyy, kun Emma saapuu tähän jengiin mukaan. Minkälainen vastaanotto muilla aupaireilla sitten on. Näen muut aupairit, siis herra jumala. Nyt kyllä jännittää. Apua! Pistä peukku tälle videolle ylös, jos tykkäsit. Jaa tätä videoa taas tuttuun tapaan eteenpäin niin kuin aiemminkin. Käy tsekkaamassa mun somet. Me nähdään seuraava videon parissa. Siihen asti. Moi moi!